Moi. Sampo raportoi eilen odotettua korkeamman Q1-tuloksen, mutta voisi sanoa, että tulos oli siinä mielessä laadullisesti kuitenkin heikko, että tuo tulos yli täysin IFin vahvoista sijoitustuotoista. Ja sinällään vakuutusten kannattavuus IFillä jäi ennakoitua heikommaksi ja aika selvästikin vertailukautta heikommaksi. Eli tämähän johtuu siitä, että sääolosuhteet nyt Q1:llä poikkeuksen haastavat, ja sen takia talven aiheuttamia vahinkoja liikenteessä, kotitalouksissa putkirikkoja ja vastaavia tällaisia, niin sattui todella paljon normaalia enemmän. Jos me katsotaan IFin näkymiä eteenpäin, niin on tietysti selvä asia mielestäni, että tämä ei ole kestävä taso, vahinkomäärät tulevat normalisoitumaan, mutta edelleenkin niin mielestäni haasteena pidemmällä aikavälillä on se, että koko sektori tekee nyt ennätyskovia kannattavuustasoja. Sijoitukset tuottaa taas vakuutusyhtiöille, joka kasvattaa mielestäni riskiä sille, että kilpailu jossain kohtaa kiristyy ja kannattavuustasojen vahvistaminen ei enää nykytasolta onnistu. Nykyinen tasohan on erittäin vahva ja tulosta syntyy hyvin silläkin, jos kasvu jatkuu. Eli nythän IFillä maksutuotot nousi yli 7%, eli oikein hyvää tahtia. Mutta mielestäni konsensusennusteet ehkä on aika optimistisen olosia tuon kannattavuuskehityksen osalta, kun katsotaan tulevia vuosia. No sitten se toinen puoli, eli Britannian toiminnot, missä Sammolla on tämä tytäryhtiö Hastings. Hastingsin kannattavuus Q1:llä elpyi aika lailla sillä tavalla, kun odotettiinkin. Eli Britannian markkinathan on takavuosina ollut erittäin vaikeassa asennossa. Siellä on ollut erittäin tiukka kilpailutilanne ja hinnankorotukset eivät ole pysyneet perässä siinä, kuinka paljon on nähty sitten korvausinflaatiota. Mutta nythän tilanne on alkanut pikkuhiljaa balanssoitumaan, kannattavuustasot alkaa elpymään. Ja nyt tämmöinen vähän vakaampi ympäristö myöskin eteenpäin katsoen. Mun mielestä avaa paljon mahdollisuuksia tuommoiselle Hastings-tyyppiselle tehokkaalle pelaajalle ottaa lisää markkinaosuutta. Ja siinä, missä vakuutusmaksutuotot kasvoi IFillä kuin 1,7%, niin Hastingsillähän tämä kasvu on monin verroin voimakkaampaa. Eli Hastings tuo kyllä pidemmälle katsoenkin tähän Sampoon ihan miellyttävää kasvutvistiä, jos näin voisi sanoa. Mutta ehkä Hastingsin heikompana puolella taas on se, että se Britannian markkina on todella paljon dynaamisempi, nopealiikkeisempi, ja sen takia siellä myöskin kannattavuusvaihtelut on suurempia. Eli siinä, missä Hastings lisää Sampo-konserniin kasvutvistiä, niin se omalta osalta ehkä kuitenkin myöskin lisää tätä mahdollista tulosheiluntaa pidemmälle katsoessa. Sitten on kuitenkin hyvä myöskin huomioida se, että Hastings on kokonaisuuden kannalta aika pieni osa, että kyllä vähän yleistään voisi sanoa, että se miten IFillä menee, niin määrittää Sammon tahdin. IFihän on erittäin vakaa toimija ja näiden kaikkien takavuosina tehtyjen divestointien jälkeen, mihin kuuluu tärkeimmin tietysti Nordeasta ja Mandatumista luopuminen, niin Sampo on huomattavasti vakaampi toimija kuin mihin on takavuosina totuttu, mutta ei ole siltikään oletettavissa, että tässä mitään ihan mielettömiä positiivisia yllätyksiä toisaalta sitä taas nähtäisiin. Kun me katsotaan lähitulevaisuuteen Q2-kvartaalilla sitten, niin Sampo on luvannut avata vähän suunnitelmiaan sen suhteen, että miten tätä ylimääräistä pääomaa allokoidaan. Eli Sampohan pääomamarkkinapäivässä alkuvuonna kertoi, että he tulevat generoimaan noin 700 miljoonaa ylipääomitusta erilaisilla pääomanallokointitoimilla, ja mitä tällä summalla sitten tehdään, niin siitä kerrotaan Q2-yhteydessä. Itse uskoisin, että valtaosa tästä summasta käytetään sitten omien osakkeiden ostoihin. On toki myöskin mahdollista, että jotain pientä lisäosinkoa tullaan maksamaan myöskin ensi vuonna, mutta tuskin mitään merkittävää. Että uskon, että suunnitelma jatkon osalta on nimenomaan se, että osinkoa halutaan siellä pikkuhiljaa taustalla kasvattaa ja sitten ylimääräinen voitojako nimenomaan keskitetään näihin omien osakkeiden ostoihin. Ja hyvinkin tuo 700 miljoonaa voitaisiin omien osakkeiden ostoihin sitten käyttää tässä seuraavan vuoden aikana. Sitten tietysti jos ajatellaan, että mitä kuuluu Top Danmarkille
Sampohan omistanut tästä tanskalaisvakuuttajasta likin 50% jo pidemmän aikaa. Mun mielestä se olisi hyvin merkittäviä synergioita saada Top Danmark osaksi konsernia ja fuusioida se IFiin, mutta asiat ei tunnu nyt ihan lähitulevaisuudessa olevan etenemässä, sillä kun Sampo kaiken ylimääräisen rahan jakaa omistajilleen, niin se tietysti rajoittaa heidän liikkumisedellytyksiä tämä Top Danmarkin saralla, eli vaadittaisiin todennäköisesti ulkoisia rahoitusjärjestelyjä, että tuo Top Danmark pystyttäisiin kokonaan nialasemaan. Että varmaankin jossain kohtaa tämä on edelleenkin horisontissa siitä ajatus Sammolla omistaa Top Danmark kokonaan, mutta en usko, että sen saralla tapahtuu mitään kauhean ihmeellistä lähitulevaisuudessa. Että kyllä tämä Sampo tästä puksuttaa eteenpäin aika vakaana ja tylsänä ja ennustettavana osakkeena, joka tunnetaan toki myöskin varsin hyvänä ja vakaana osingonmaksajana.